hommahan on nyt silleen kumminkin, että jos terä on tylsä, niin siitä luistelemista ei tule mitään. Ote lipsuu ja eikä pysty siihen luottamaan ollenkaan. Tässä terotuksessa kumminkin on semmoisia juttuja, että on eri urasyvyyksiä. On loivempaa ja matalampaa. Nuoremmalla, mikä ei nyt hirveästi painoa ole, niin silloin pitää vähän syvempää uraa tehdä, että pelaaja tai luistelija vähän painautuu sinne jäähän paremmin, kun taas sitten tämmöinen isompi ja painavampi pelaaja, jolle voi tehdä sitten vähän loivempaa. Sitten on tietysti semmoisia juttuja, että kun terässä urasyvyys syvenee, niin tällä myös kitkakin nousee. Ja taas toisinpäin, että jos terän urasyvyyttä loivennetaan, niin silloin kitka pienenee ja liuku on parempaa. Sitten on tuossa ton terän muotoilussa semmosia juttuja, että on toi suora osuus esimerkiksi terän keskellä. Semmonen ihan perus on semmonen 5-6 senttiä, mikä niinku mahdollistaa semmoisen tukevan luistelun